Tiedättekö mikä maistuu paremmalta kuin norminugetit? Dino-nugetit. Maistetaan. Parhaat dino-nugetit ikinä. Maistuu paljon paremmat kuin mikään sun lempipikaruokaravintolan nugetit. Ja näiden tekeminen on tosi helppoa. Anna mä näytän. Eka steppi. Dropataan kanat blenderiin ja blendataan ne ihan tällaiseksi tasaiseksi. Sitten me maustetaan tää oman maun mukaan. Suolaa, pippuria, valkosipulia, sipulijauhe, maissitärkkelys ja 1 kappale kananmunaa. Sitten sekoitetaan kaikki ainekset hyvin keskenään. Ja nyt tulee mun lempiosuus, eli itse dino-nugettien tekeminen. Mulla on tässä dinomalli ja näiden nugettien pitäisi näyttää tältä. Ei kun mitä Mä en meinannut ihan tota. Sitten pitäisi näyttää tältä. Älä mä näytän. Tadaa! Nyt lähtee dinot hetkeksi pakkaseen. Ne ehtii vähän kovittua, että tää frittaaminen olisi vähän helpompaa. Ja tässä välissä me tehdään märkä taikinamiksi, mihin tulee jauhoa, maissitärkkelys, suolaa, pippuria, valkosipulujauhe, paprikajauhe ja vettä. Ja kaveriksi kuiva taikinamiksi, mihin tulee jauhoa ja maissitärkkelys. Ja nyt me päästään frittaa. Kuiva miksi, märkä miksi ja frittiin. Jätetään öljystä noin suunnilleen 3-4-5 minuuttia. Suunnilleen mun väriseksi. Bakan väriseksi.